Tarinan mukaan Edison valmisti 5000 lamppua ennen kuin sai hehkulangan toimimaan haluamallaan tavalla. Esimerkkinä siitä, että epäonnistuminen on paitsi luvallista, niin myös kehittymisen edellytys. No ei Edison tehnyt ihan 5000 hehkulamppua, mutta 2774 kuitenkin. 2774 hehkulamppua. Mikä yhdistää kansoja? Armeijat, kulta, liput, tarinat. Maailmassa ei ole mitään vahvempaa kuin hyvä tarina. Mikään ei pysäytä sitä, mikään vihollinen ei voi sitä voittaa. Fiktiivisen Tyrion Lannisterin sanat viimeisessä Game of Thronesin jaksossa pätevät myös oikeassa maailmassa. Ihminen on kertonut tarinoita jo 70 000 vuotta, siksi tarinat ovat jo oikeastikin osa sekä meidän DNAta että aivokemiaa. Koko inhimillinen kulttuuri on syntynyt kerrotuista tai piirretyistä tarinoista. Lukutaitohan yleistyi tavallisen kansan keskuuteen vasta 1800-luvulla. Mä olen Juha Pihanen, tuottaja, näyttelijä, bönde. Mä olen tuottanut ja tehnyt eläväksi mitä erilaisimpia tarinoita. Teatterin, tanssin, musiikin, videon, verkon, urheilun tai vaikka virtuaaliavustajan keinoin. Me kerrotaan kaikki itsestämme tarinoita ja me kerrotaan tarinoita itsellemme. Sillä mitä me kerrotaan on valtava merkitys. Edison varmasti näki toimimattomat lamput steppeinä matkalla onnistumiseen, eikä epäonnistumisena ja nöyryytyksinä. Ja siksi hän jatkoi ja jatkoi ja jatkoi. Meille suomalaisille epäonnistuminen on yhäkin liian usein kirosana. Paitsi tietysti jos epäonnistuja on joku pelle naapuri. Epäonnistumista pitää välttää silläkin uhalla, että ei tee mitään, ja jos menestyy, niin siitä ei ainakaan parane kertoa missään. Karma is a bitch, you know. Mulle myös nämä suomalaistyypilliset tarinat on hyvin tuttuja. Vaikka kaikilla mittareilla, jopa naapureiden mielestä, mä oon tehnyt huippujuttuja, niin itselleni on ollut vaan sarja epäonnistumisia. Vasta 50-vuotiaana mä sain mun tarinoille toisen nimen, aikuisiän ADHD. Ja mä oon oppinut, että mun itselleni kertomat tarinat ei sittenkään aina ollut tosia. Eli onko joku takapakki tai suunnanmuutos epäonnistuminen vai oppimiskokemus? Onko se steppi eteenpäin? Se on näkökulmasta ja sanotuksesta kiinni, siitä omasta tarinasta. Ja se tarina määrittää, että jaksaako puskea eteenpäin ja saako oman osaamisensa tai omat tuotteensa lopulta markkinoille. Kun me mietitään tulevaisuutta, muutosta, kasvua, uusia tuotteita, uusia medioita, niin toinen sitaatti Game of Thronesista. Ei ole helppo nähdä sellaista, mitä ei ole koskaan ollut. Tuon sanonut Dany Targaryen tosin oli niin jumahtanut omaan tarinaansa, että hänen loppunsa oli karu. Edison näki asioita, joita ei ollut. Hänen nimissään oli lopulta liki 1100 patenttia ja hänellä oli jopa USA:n ensimmäinen filmistudio. Ja niiden 2773 oppimiskokemuksen jälkeen vuonna 1880 hän patentoi oman sähkölamppunsa. Finlayson muuten otti Edisonin lamput käyttöön Tampereella jo 2 vuotta myöhemmin. Viimeinen sitaatti tuleekin nyt mieheltä itseltään. Me teemme sähköstä niin halpaa, että vain rikkaat polttavat kynttilöitä.